kukahan siellä mahtaa oikein olla? Iskä, mitä tuolla trailerissa on? Emme voi kertoa. Pitää aina salata kaikkea. Tule vaan, Annika. Miksi sä ottaa Fionan? Kyllä mä voin ottaa. No niin, Fiona. Mennään. Vuonohevonen on ihan supersöpö. Sitten otetaan vielä Fanni. Fanni ihan rauhassa. Ei oo mitään hätää. Fiona, mennään karsinaan. Nyt mä sain työtyä Fionan karsinaan. Anni, mennään karsinaan. Eppä saa nopea, Annika. On väisty, Elina, kun mun pitäisi tuoda Fanni sinne myös. Juu, totta kai. Mä nopea vaan sanon Fionalle heipat. Moikka, Fiona. Sä oot ihan superihana. Fanni, tule. Säpä sä oikein ootkaan. Sitten vielä riimu pitää laittaa takas. Mä sain siis laitettua ton riimun takas, mutta sit se oli ärsyttävää, että se äsken tippui. Annika, tarviks sä enää mun apua? Ei, sä voit jo mennä. Okei. Mun pitää nyt mennä. Joten teillä pärjäätte. Ai niin, mun pitää vielä antaa Fionalle nopeasti tuo ruoka. Teen se vaikka tässä. Mä laitoin siis Fionalle tämän verran, että salma riittää. No niin, Fiona, tässä on sun ruokas. Mä nyt tekee vähän tallihommia. Mitä? Älä edes yritä karata. Mennään takas talliin. Miten sä oot voinut saada tän auki? Voit mennä, pikku Fanni. Ja sit vielä karsinan ovi kiinni. Ja minä. Niin mitä asiaa, äiti? Että näetkö sä ton vuonistamman? No joo. Niin se on sun synttärilahja. Sä et oo kertonut aikaisemmin. Voisit voinut kertoa aikaisemmin. Mä mietisin ihan turhaan, miten se täällä tekee. Nyt olla yllätys. Kuuliks et sen niin mä oon sit Fiona? Mä oon niinku koko aika seurannut tätä, että mitä te teette. Haluisitko sä muuten mennä ratsastaa vaikka Fionalla? Totta kai mä haluun. Miksi en haluis? Sä voit viedä Fionan tuohon hoitopaikalle, koska mä toin siihen varusteet valmiiksi. Juu. Okei. Okay. No vitsi, kotiin. Riimunat. No niin, Fiona. Tuu. Mennään nyt kentälle, Fiona. Mä meinasin unohtaa laittaa Fionalle varusteet. Nyt mä siis varustan Fionan. Me ollaan valmiita
Niin, nyt me lähdetään kentälle. Mä äsken kävin hakemassa ton korokkeen, että mä pääsen Fionan selkään. Tossa vaiheessa mä menin Fionan kanssa vähän käyntiä. Sitten me nostettiin räviin. Ja sit siitä laukattiin. Fiona oli nyt aika laiska. Ja kun sen entinen omistaja, niin se välillä kohteli Fionaa tosi huonosti. Mutta Fiona rakastaa meidän tallia tosi paljon. Se viihtyy täällä. Hyvä Fiona! Äsken Fiona kaatus ja mä niinku kaaduin sen mukana, mut mä pääsin ylös hyvin. Me tehdään vaikka vielä muutama voltti. No niin Fiona. Nyt mennään toiseen suuntaan. Hyvä! Mennään takas talliin. Mä jätän nämä varusteet nyt Fionalle, koska mä en hake niitä ihan vielä, mut mä otan ne pian pois. Kaikki. Ja siis mä äsken kävin varastaa tämmösen ponin ja mulla on pieni suunnitelma, mut nyt aloitetaan se. Eli siis mun pitää mennä tän ponin selkään. En mä pääse sinne. Mä melkein äsken tipuin. Tän ponin nimi on siis Myrsky. Mut joo. Hei, liiku Myrsky! Moi Elli, mut miksi sä niinku tulit tänne? Koska eiks mä sais tulla? Totta kai saat, mut mä miettisin. Ei, toi on nyt vähän pipahtanut. Myrsky, jäädä tässä. Tule mä jään. Moi kamera! Muuten Myrsky, odota sä siinä. Patu, patu. Epolilla on jo valmiiksi suitset. Jos sä tulla, niin ei tarvitse mitään muuta kuin vaan napata se tosta. Nyt mennään! Au. Sattuiko sua Elli? No, miksi ois sattunut? Miksi sä otit Fionan? Koska sä et voi vaan ottaa sitä, koska se on mun oma. Moikka! No just. No niin, Myrsky. Joo, Elli meni kivasti tonne karkuun. En ehtinyt puhua sille. Mutta tää video oli nyt tässä. Ja tää ei ollut mikään kauhean pitkä tällä kertaa. Mut me nähdään seuraavassa videossa. Moikka!